arvasin, että Miskassa on jotain epäilyttävää. En mäkään aluksi tykännyt siitä ajatuksesta, että se auttoi Laria salaa. Mutta se teki kuitenkin oikein. Jonkun puolitutun luuserin hyysäämisessä ei ole mun mielestä mitään kehuttavaa. No yritän itsekin tyrkyttää Larille rahaa. Niin, saadakseni sen mahdollisimman kauas. No, mutta sitähän se Miskakin yrittää. Se tiesi, että Larin ilmestyminen kuvioihin sotkisi vaan Eliaksen elämän. Niin, ja saattaisi jäädä itse sitten kolmanneksi pyöräksi. Onko pakko olla ihan noin skeptinen? No en mä usko joulupukkiinkaan, vaikka se on kuinka mukava. No pääsi, että Elias ei saa tietää mitään. Sitä paitsi se lupasi tulla sotkeutumatta sen kuvioihin, joten anna olla. Ihan kovapäinen poika. Taitaa tulla isänsä. Miten niin? Mun mielestä Eliaksen täytyy kuulla totuus. No eikö me ole juteltu tää selväksi? No sä juttelit ja mä kuuntelin. Nyt tehdään päinvastoin. Istu alas. Miska ei ole sellainen hymypoika niin kuin sinä ja Elias uskotte. Jos on kerran niin vilpittömästi auttanut sitä Laria, niin minkä takia se pitää salata Eliakselta? Miksi ottaa pakkaa yhtään enempää, jos Miska ei ole enää tekemisissä Larin kanssa? Mut jos se on jossain muussakin epärehellinen. No sille me ei taas voida yhtään mitään. Asiat menee niin kuin ne menee. Miten sä voit olla noin huoleton? Etkö sä halua suojella poikaasi? Haluan. Ja musta on ihanaa, että säkin haluat, koska se on jotenkin seksikästä. Mä en vaan halua, että mun kodissani käydään minkäännäköistä teinidraamaa. Mä menen Miskalle yöksi. Onkohan se ihan viisasta? Miten niin? Koska kello on jo paljon ja aamulla on aikainen herätys. Enköhän mä jotenkin selviä. Huomenta. Katos, jätkä. Moro, unohin Enkun kirja. Oot sä syönyt? Luulet sä, että Miska päästään mun mihinkään ilman aamupalaa? Onpas se huolehtivainen. Me käytiin muuten eilen moikkaa sitten sen kaveriin, jota sä epäilit sen hoidoksi. Enkä epäillyt. Muuten vaan tarkistit, kuka se on. No, täytyyhän mun saada tietää, kenen kanssa sun poikaystäväs liikkuu. Ei sun kyllä tarvii. Eiköhän Isabella ymmärrä, että sä osaat hoitaa omat asias. Vai mitä? Niin, ja mitä mä en osaa, niin Miska jeesaa. Se onkin sitten tavallista pystyvämpi mies. Jep. Mä en ois uskonut, että mun kohdalla osuu noin hyvä tyyppi. No, mutta tuskin sekään ihan virheetön on. Tarpeeksi lähelle. Meetkö sä tänäänkin Miskan luo yöksi? Katsotaan. Me sovittiin, että se soittaa myöhemmin. Sekö aina päättää teidän menoista? Onko sulla nyt joku pakkomielle saada mut epäilemään sitä jostain? Ei tietenkään. Mä vaan toivon, että sä pidät silmät auki. Sä oot Vaino Häränen. Mä vaan haluan, että sä saat tietää totuuden. Totuuden mistä? Ei mistään. Sano nyt, kun pääsit vauhtiin. Miska ja Lari on tapaillut toisiaan. Et sit mä ottanut ottaa, että mä soitan sulle. Eikö mä halusin nähdä sut heti? Kiva, että oot mennyt musta noin sekaisin. Mäkin susta. Onko noin? Miten niin? Mä tiedän susta ja Larista. Mitä helvettiä sä oot tehnyt sen kanssa?